vettä on fyysikoiden mukaan 96% maailmankaikkeuden massasta ja tätä kovaa tavaraa on vain 4%. Ja tämä on saatu selville sillä, että nämä planeettojen ja aurinkokuntien liikkeet ei täsmää millään, jollei siellä ole jotain näkymätöntä ainetta. Ja peräti niin paljon, että 96% on tätä näkymätöntä ainetta ja energiaa. Ja ne on näitä sielun maailman ainetta ja eetteriainetta. Ihmeteltävää. Nyt mennään sitten takaisin näiden Tuonelajoen. Tiivis tietopaketti tuossa, että olisi ihmeteltävää paljonkin, mutta ei kaikkea. No joku. Siinä on niin paljon, että niin on. Siitä osaa millään sanoa, että yhden yön jälkeen se tulee näitä kysymyksiä, mä luulisin, että sitten mennään tuonne alkuun takaisin. Tunne itsesi. No nyt on pikkasen alle. Katos, kun on niin valmis, että ei ole kysymyksiä, minä tiedän kaiken, sanoo Joukahainen. Tämä ei ole nyt se yleisön tila tässä kohtaa. Kuka minä olen? Tunne itsesi. No olen puoleksi unessa oleva kolminaisuus. Mestarit sanoo, kun ne ottivat nämä suuret mestarit yhteyttä ihmiskuntaan, mestarit Kuthum ja Moria 1800-luvun lopulla kirjeissä ja valikoivat sieltä maapallolta parikymmentä ihmistä, joille ne kirjoitti kirjeitä ja erityisesti kahdelle, Sinnetille ja Humeille tuolla Intiassa. Hume oli niistä se kovapäisempi tietäjä ja Sinnet oli aika ymmärtäväinen. Hume kirjoitti mestarille joskus, että onhan minulla omatunto, kyllä minä tiedän, mikä on oikein. Mestari kirjoitti hyvin nöyrästi, niinhän sinulla on se omatunto. Mutta kun sä oot tässä elämässä vielä kertaakaan ollut hereillä, poika parka. Miten niin? No, se omatunto, josta sinä käytät, sen on äiti sinulle opettanut ja opettajat ja kantapään kautta oot oppinut, että näin pitäisi oikeastaan elää, mutta se on opittu omatunto. Teidän henkinen omatunto nukkuu, se oikea henki minä. Eli se, mistä me täällä katsottiin, niin tämä alue tuolla nukkuu. Tämä hengen alue meissä. Nukkuva omatunto varsinaisesti on aatma ja buddhi yhdessä, on se varsinainen omatunto. Rakkaus eli naispuolinen Kristuslogos eli Ilmatar ja Väinämöinen eli Isis ja Osiris Egyptissä, joiden poika on Horus eli totuus. Niin nämä kaikki kolme meissä nukkuu vielä. Silloin kun me oltiin lemuria ihmisiä, niin meissä nukkui jopa ajatusmaailma. Eli meillä nukkui tätä myöden tämä lemurian ihmisillä. Niillä ei ollut ajatuksen poikastakaan. Hetkinen. Lemuriassa. Nukkuuko meillä atma ja buddha? Buddhi, kyllä. Niin siis... Unessa, mutta me saadaan sitten... Siis meissä vielä. Meissä vielä. Joo. Ihan niin kuin siis... Koko ajan kuitenkin, mutta... Meillä on tajunta ei ole noussut sinne asti. Se siis on unessa. Meillä on siis nämä siemenet kaikki, me kannetaan mukana, mutta niin kuin nähtiin, että se valokehä on tässä pään yläpuolella. Joo, meillä on kaksi omatuntoa. Niin. Eli se, niin on. Joo. Sielun omatunto on tämä opittu, jota me käytetään. On. Joo, ja se on koulukirjoista ja äidiltä ja isältä opittu. Mutta se ei ole jumalallinen omatunto. Vielä. Hyvä täydennys aina. Muista täydentää, koska aina keskeytä, silloin tulee toinen näkökulma jo tähän samaan totuuden vuoreen ihan toiselta suunnalta ja se on aina hyväksi. Jos joku vielä sieltä... Ei, onko se samaan toinen vaan tulee toista reunaa? Siellä eri maisemat. Niin. Kun kaikista asioista, esimerkiksi tästä kynästä, joka tässä nyt näyttää tuohon tauluun, niin tällä kynällä on ominaisuuksia miljardeja. Siis esimerkiksi pelkästään tämän paino. Kun mä olin fyysikkona, me pinnotettiin semmoisia erilaisia teräskappaleita, jos siihen koski sormella ja tutkittiin sitten, että paljonko sen paino muuttui. Siihen tulee sormen kosketuksesta 200 atomikerrosta. Koskaan ette saa tietää, paljon tämä painaa fyysisessä maailmassa.
Ettekä koskaan saa tietää, mikä tämän lämpötila on, vaikka kuinka tarkkaan mittaisi, koska jos mä hönkäsen siihen, niin sen asteluvut nousee ja sen atomin vesihöyrymäärät kasvaa ja koko ajan siitä irtoaa rauta-atomeita noin 2 atomia sekunnissa. Että tämän paino ei kukaan ei edes Jeesus voisi sanoa, että se painaa niin monta milligrammaa tai mikrogrammaa, koska se muuttuu vilisten. Siis fyysisessä maailmassa ei pysty totuuksia kertomaan. Ne näkee ainoastaan täällä hengen maailmassa, silloin kun aika pysähtyy, niin voidaan niin kuin nähdä totuudet. Fyysisessä maailmassa voi vaan kertoa, että sinne päin pojat yrittäkää soutaa, niin tulette vastarannalle. Mutta totuus on mahdoton fyysisessä. Vai onko? Niin, tosiasiat täytyy erottaa totuudesta. Aivan. On ainakin yksi aivan absoluuttinen totuus. Ja se on mikä? Joka voin tässä sanoa. Olemmeko tässä tilassa nyt, jos otetaan pois ne, jotka nukkuu, vai emmekö? Niin, ruumiina on tässä tilassa. Niin, siinä on, eli olevaisuus on aina tosi, olla-verbi on niin kuin totta. Olemme tässä tilassa, jos ei joku ole unessa. Olemmeko me tässä vai me tässä? Niin, tai metsässä. Monet on metsässä kyllä nyt tässäkin tilanteessa. Onko varmaan, että tästä on kirjoitus? Tässä on aika paljon metässä. No joo. Vielä kysyttävää. No niin, mennään takaisin alkuun, että päästäisiin alkua pidemmälle. Eli siis, kuka olen? Olenko puoleksi unessa oleva kolminaisuus? Niin kyllä, mestarit katsovat meitä, että ei se Väinö-poika osaa tänäänkään puhua siellä filosofien jutuissa oikein niitä peritotuuksia, että kunhan hölpöttää, että kun omatunto on unessa. Niin, no, jatkakaamme kuitenkin. Kokonaisolemuksemme on kolminainen ja edelleen seitsenkertainen. Ja tässä on nyt sitten pikkasen kerrottu sitä kolminaista. Ylimpänä meissä on täällä tämä valopallo. Siis henki minä meissä, niin sillä ei ole käsiä, jalkoja eikä silmiä. Me ollaan hengen alueella valopalloja. Olis tämä uutta vai vanhaa? Kaunu ei ole tätä lukuja, eikä suakaan. Säkin olet varmaan tämän kuullut 5 monta kertaa, mutta me ollaan valopalloja. Niin siellä hengen maailmassa, eli Väinämöisen, Ilmattaren ja Ilmattaren alue on valon alue. Se on kolmikerroksinen valopallo. No sitten tullaan tähän sielun maailmaan, mutta katsotaan mitä siinä valominässä sanotaan. Valominä eli henkiminä, eli omatunto. Nukkuu. Paitsi sitten kun saadaan valaistuskokemus, niin ensimmäisen kerran sekunnin kymmenesosa tai minuutti tai 15 minuuttia voidaan olla tuolla minuudessa ja siis siellä korkeammassa itsessä ja hupsis. Kerron pikkasen minkälainen oli tämä ensimmäinen valokokemus tuolla Yoganandalla. Yoganandan kirja, mikä se olikaan nimeltään, Joogin oma elämäkerta tai Yogananda. Kirjoitetaan Yogananda. Yogananda. Hän 6-17-vuotiaana monien seikkailuiden jälkeen mestari, joka luona hän asui opiskeluaikanaan, niin yliopisto-opiskelun aikana hänen piti suorittaa yliopistomaisteritutkinto Intiassa, että hän amerikkalaiset uskoo maisteria, kun se menee opettamaan uudelle mantereelle näitä tosi totuuksia. Sitten koko lopun elämänsä oli Amerikassa paria matkaa lukuun ottamatta. No hän oli haaveillut, tämä 16-vuotias poika, että kun pääsisin Tiibettiin, silloin mä saisin valaistuskokemuksen. Muistatteko? Ja oikein tuskaisena, että ei tästä tule mitään, kun ei ole valaistunut. Ja sitten se karkas mestarinsa luota
vaikka mestari sanoi, että älä mene. Täällä sinä saisit kaiken. Älä mene, poikani. Ja se oli korkeasti vihitty viiden tason mestari, tämä Yukteswar, jonka oppilaana hän sai olla. Sri Yukteswar. No, hän karkas, mutta sitten hän meni etsimään semmoista mestaria, joka on ollut 40 vuotta Tiibetin vuorilla luolissa ja saanut valaistuskokemuksen. Ja sitä hän lähti etsimään ja harhaili 2-3 viikkoa ja sitten tämä Tiibetin mestari armahti sitä ja tuli jollain riisipelolla sitä puolikuollutta nuorukaista vastaan, että sinä poika, miksi sinä karkasit sieltä opettajasi luota, että ei kukaan Tiibetissä valaistu. Ei vuorilta löydy sellaista, että sinä siellä valaistuisit. Mene takaisin oman mestarisi luo. Mutta tule tänne, poikani. No, tuus tänne näin. Tuus tänne näin. Sinne. Joo. Ja näin tekin sieltä tälle pojalle ja sen poika oli siinä. Mutta en minä voi päästää sinua ilman lahjaa, sinä tyhmyri. No, tule tähän näin ja ota minua sieltä. Sitten se teki näin. Hetken aikaa. Ja pojalta hänen oli koko ikänsä ollut selkävika. Ja se parani. Voit mennä terveenä sinne, ole hyvä. No niin. No joo. Tässä nyt on pientä sampoteatteria mukana. No joo. Meillä kun on iloinen sampoteatteri siellä Kuusankoski. No, tämä on se esite, joo joo. Kuusankoski Kouvola. No joo. No siinä siis Ilmarinen on se alin siellä valominässä. Ja sitten on tuo Ilmatar tuossa keskellä valopalloa ja ylimpänä on Väinämöinen. Ja ne kaikki nukkuvat meissä normaalisti, paitsi valaistuskokemuksissa. Ja sitten kun on saanut ensimmäisen, niin voi jo silloin tällöin ehkä syvässä meditaatiossa, kun oikein ponnistaa ja osaa olla täysin liikkumatta rentona, niin voi päästä taas yhä nopeammin ja nopeammin tähän henkiseen tilaan ja saa toisen vihkimyksen joskus ja niin edelleen. Mikä se kirja on, missä Ervast kertoo nämä kolme ensimmäistä vihkimystä? Se on hieno kirja. Vihkimyksen polku. Ei se voi olla siinäkin, mutta se on se hänen teosofisen elämän kokemuksia tai joku, se taitaa olla mulla mukanakin tuossa, ei jo. Mutta se kertoo hienosti, kuinka hän sai ensimmäisen vihkimyksen 18-vuotiaana, sitten toisen 19 ja kolmannen sitten vähän myöhemmin vissiin vai miten. Niin, ei kun ensimmäinen hän oli tavallaan se, kun hän näki siellä, niin se oli se 18-vuotiaana, kun hän joulupäivänä näki Kristuksen siellä kirkossa ehtoollisella. Ensimmäinen ja viimeinen ehtoollinen, niin sen jälkeen hän ei kirkkoon mennyt. Kristus ilmestyi sinne pilveen alttaritaulun kohdalle ja hymyili hänelle. Ja ensimmäisessä vihkimyksessä voi yleensä olla, ettei kuule mitään tai sitten ei näe, mutta kuulee. Jompikumpi. Mutta ei molempia kai. Ja sitten seuraavassa tapahtuu jo paljon enemmän. No mitä jos ei tajua, että mistä sen tietää, että se on niin kuin tämmöinen vihkimys, jos sen ajattelee, että no voi herranjestas, jos joku harha näkyy oli, tai vai tunteeko sen sitten itse, vai mistä voi kertoa, että ensimmäinen oli siinä päivänä ja toinen siinä päivänä ja no nyt voidaan, miten se niin kuin mä kerron ensin vähän ja sitten Kauno jatkaa. Ja siis Kristushan helpotti näitä vihkimyksiä hyvin paljon. Eli hän jakoi nämä vaikeat, suuret viisi vihkimystä, niin kolme alinta ensimmäistä vihkimystä hän jakoi kolmeen osaan. Eli ne kolmesta vihkimyksestä tuli 9 pikkuvihkimystä. Ja nyt ne tulee niin kuin monasti ihmiselle vähän huomaamatta. Joku semmoinen aikamoinen tärsky voi olla ja sitten, että mitä tämä oli tai joku näkyy tai jotain. Ja silloin on, jos ihminen on psyykkisesti itseään kehittänyt, yrittänyt puhdistaa ja olla ystävällinen ja myötätuntoinen kaikille,
muuttaa tunteilut myötätunnoiksi, se on erittäin tärkeää, niin silloin alkaa vähitellen näitä pieniä psyykkisiä kokemuksia tulla. Ja niitä ei ehkä aina osaa nähdä, että onko se nyt mikä. Ja ne, jotka seuraa Kristusta, niin ne saa yleensä näitä. Minä en tiedä sitten, että ne, jotka on vanhatestamentilliseen aikaan alkanut, niin meneekö ne edelleen vanhan kaavan mukaan ja saa vaan näitä suuria tärskyjä, ja ne huomataan kyllä sitten varmaankin. Vai voiko siirtyä Kristuksen linjalle ja saada näitä pienempiä sitten nämä vanhan testamentin aikanakin alkaneet. Ja mä arvelen, että tässä huoneessa lähes kaikki tai kaikki on jo alkanut vanha testamentilliseen aikaan tätä hommaa. Mutta ilmeisesti me saadaan, mitä Kauno sanoo, niin siirtyä Kristuksen linjoille nyt jo, vaikka oltaisiin vanha testamentilliseen aikaan alettu. Niin silloin me saadaan ne pienempinä tärskyinä tai lähes huomaamattomina psyykkisinä kokemuksina. Kauno, avaa sanainen arkkusi, on kysymys. Olisit kysynyt 20 vuotta sitten, niin silloin mä tiesin kaiken. No aivan, niin. Mä oon siinä vaiheessa nyt. Nyt okay. Unohtaa jo kaikki turhan. Hyvä, jatketaan. Onko muilla kysymyksiä? Kysymykset aina jää mieleen sitten, kysykää vaan tyhmiä, nimenomaan mieluummin tyhmiä. Sitten ne jää muistiin, jos te viisaita kysytte, niin minähän tiesin, ja sitten se unohtaa jo huomenna. No sitten tullaan. Hidas herääminen alkaa, kun Joukahainen kohtaa Väinämöisen Kalevalassa, eli kohtaa oman tuntonsa. Se on kuullut siellä, että Väinämöinen asuu jossakin. Mennään katsomaan, missä Väinämöinen asuu. Tässä on tämä Väinämöisen Samporetki. Ja täällä, tämän on tutkinut yksi maisteri Malin, missä Kalevala on Suomessa sijainnut. Ja kun Väinämöinen toi tänne Lounais-Suomeen, siellä Turun, Laitilan, Forssan alueella on kalevalaisia nimiä, 35 paikan nimeä sikin sokin. Mutta sitten tässä Väinämöinen siirtyy sieltä tuotuaan ne pari-kolme laivalastillista Väinäjoelta ja Viron alueelta, niin kuin näitä laivueita suomalaisia muutti tänne sieltä saksalaisten puristuksesta pois. Ja kun piti tämä Suomen Pohjolan valkoinen valtakunta, Suomi, Ruotsi, Norja, Tanska joskus saada aikaan, niin hän tuli tänne. Meni itse Väinänkalliolle salamajaansa meditoimaan ja kävi aina Väinämäellä kylässä sitten niin kuin täällä tapaamassa Ilmarista, Ilmarisen pajalla. No Joukahainen asui jossakin täällä Pohjolan puolella ja toisella puolella tätä isoa vettä. Ja hän kuuli jo kavereilta, että et sinä Kale, mikään suuri tietäjä on Joukahainen. Siellä se miksi sitä Suomen tietäjää sanotaan vaka vanha? Eli vanha on kalevalan kielellä viisas ja vaka on erittäin. Että Suomen presidentiksi eli vaka vanhaksi on valittu se vainamoinen. Joo. Ja sehän suuttui tämä tietäjä Joukahainen. Minä se olen. Meni täältä jostain kaukaa ja kiersi tänne Väinämöisen puolelle ja tapas sitten täällä Väinämäellä kylillä niin Väinämöisen ja hevoset kohtas. Ja silloin sitten mennään tänne takaisin. Väinämöinen antoi Joukahais-ihmiselle kokemuksen omasta tunnostaan. Joukahaisen omatunto on Väinämöinen. Ja hän yritti saada niin kuin Joukahaista kasvamaan sitä ihmisen alempaa minää. Eli siis tämä Väinämöinen, joka on meissä se, tämä syvin tietäjä, hän ehkä saattoi olla silloin Ilmarisen asemassakin, tuli tapaamaan tätä nuorempaa veljeään luulotietoista Joukahaista. Joukahaisen sisällä ja antoi hänelle kokemuksen itsestään ja Joukahainen tietysti sitten lopulta antautui ja lupaa lähteä Väinämöisen filosofikursseille
No, että minä lähden, tai en minä oikeastaan, mutta minä lähetän tämän sisareni, nuoremman sisareni Ainon täältä tunteilutasolta. Ja lupaan kauneimman itsestäni, että menköön se Aino, mun nuorempi sisareni, onko se nuorempi vissin kai. Että menköön se nyt sitten Väinämöisen kurssille opiskelemaan. No niin, semmoinen siinä sitten lopulta kävi, kun Väinämöinen oli laulanut sen joukahaisen, eli päivätajuisen itsensä suohon, että et sinä poika Polonen mitään tiedä vielä. Hän lauloi vaan niin kuin tiedon suohon, ei se oikeaan suohon sitä yrittänyt upottaa. Tietämättömyyden suo. Kysyttävää, ihmeteltävää, joko torkuttaa. Pitäisikö meidän pitää ulkoilukin? Ei. Kohta, no sitten on tämä keskimmäinen minä, puolivalominä, eli sieluminä. Eli egominä, eli itsekäs egominä. Sitten on myös henkinen ego, joka on sitten tämä korkeampi minä. Mutta sieluminä, eli mieli meissä. Se on tämä sydämen, punaisen, vähän kukertavan likaisen sielun alue meissä, louhen ja joukahaisen alue. Sen alapuolella on sitten tämä ruumis, minä, eli Pohjolan isäntä ja Kullervo. Ja myöhemmin sitten Kullervosta kehittyy eetteriruumiin korkein, eli Marjatta, puhdas kuin mikä. Ja silloin ihminen pystyy sen rakkauden, eli Kristuksen sydämessään, Jeesuksen synnyttää Marjatta. Marjatta tulee siis Marjasta raskaaksi, eli Marja, itse itsensä hedelmöittä. Marjatta, niin. Se tulee ilman Marjaa. Niin. Se on se sana, jo sanoo Marjatta. Ilman Marjaa, niin aivan. Marjatta. Se on siis, mikä sijamuoto se onkaan tämä Marjatta? Komitatiivi olisi seuranto, mikä tämä ilman olisi? Ei se ole instruktiivi, ablatiivi, olisiko se ablatiivi, allatiivi, komitatiivi? Ablatiivi ehkä ilman, ablatiivi on vissi ilman, joo. Siis Marjatta. Mutta siis se tarkoittaa sitä, että kun Marja Marjan hedelmöittää, niin itse itsensä hedelmöittää, eikä miehen kautta. Marja Marjan, eli Marja Marjan hedelmöittää. Marja tuli puolukasta Marjasta raskaaksi, eli sydän tuli raskaaksi, ei vatsa. Eli Kristuslapsi syntyi hänen sydämeensä. Eli puolivalomina on siis tämä mieli, joka tunteilee ja luulee tietävänsä, eli jo louhi on se tunteilija meissä ja sitten luulotietoinen joukahainen luulee tietävänsä. Kaksiosainen sielu, niin kuin tuolta alakuvasta sitten näin. Sitten on tämä varjominä, minän varjo eli fyysinen minä, haluaa kaikkea aisteille. Elämyksiä, viihdettä, nautintoa, kokemuksia ynnä muuta hauskaa. Ja niiden kautta me kasvetaan, me tarvitaan niitä, mutta sitten pitäisi jo tällä iällä ainakin, tai toivottavasti mä sitten 80-90-vuotiaana pääsen sitten näistä eroon, jos se vielä pääsee, kun vaan jaksaisimme sinne asti. Joo, minän varjo. Ja näiden kauttahan siis meitä niin kuin saatana, eli tahdon, eli pahan tahdon, eli halun Jumala on saatana. Sitten tunteiluiden Jumala, tämän sielutason tunteiluiden Jumala on Lucifer, ja sitten tämä luulee tietävänsä tietopuolen. Minä tiedän, se on Ahriman näissä enkelikunnissa. Ahriman. Ja ne kaikki asuu minun sisällä. Siis sen auramunan sisällä. Ja tämä henkiminä, tämä valopallo, on aina siellä tässä yläpuolella. Ja sitten kun tämä valopallo laskeutuu aivojen ajattelun tasolle, niin me saadaan neljäs vihkimys. Kun se laskeutuu seitsemän jälleen syntymän kuluttua sydämen tasolle, eli rakkauden tasolle, tai kurkkutaksan tai johonkin tänne, niin sitten meistä tulee mestareita viides vihkimys. Ihmeteltävää, ja muistakaa, nämä ovat sinne päin oikeita asioita, mutta ritiseeratkaa
myötätunnolla, ei kriittisyydellä. Silloin kaikki on rakentavaa. Mennään eteenpäin, sanoi mummo, kun lankees. Olemuksemme kolminaisuus. Siinä on nyt vaan se kolminaisuus, ruumis, sielu, henki. Ja tämä sielukin on siis vain kuoleva minä, josta vähitellen pitäisi tämä tunteilija kokonaan muuttaa rakkaudeksi, eli omistava kiintymys rakkaudeksi tuonne ylös ilmattaren tasoiseksi. Ja tämä luulee tietävänsä joukahainen, niin siitä tulee niin salaperäistä, että vissiin saa sanoa. Siitä tulee jotain neljättä tänne näin. Mutta okei. Sitten, mitä on itse oivallus eli itsensä tunteminen sitten? No, tässä nyt on näitä arveluita. Kun tietää, että on yhtä kaikkeuden eli olevaisuuden kanssa, siis kaikkien ihmistenkin kanssa olen yhtä. Eli miten se voisi niin kuin fyysisesti ajatella fyysikko, niin se on sitä, että kaikilta lähtee tästä näin tästä meidän omasta valopallosta lähtee yhteys tänne ylös kosmiseen valopalloon. Eli ukkoyljumalaan. Jokaiselta lähtee lanka. Lankapuhelin. Ja sitä kautta olen yhteydessä kaikkiin teihin. Jokaisen päässä on sitten se sama töpseli ja ollaan yhteydessä toisiimme. Eli me ollaan yhtä. Ja siihen oivallukseen kun päästään, niin sitten se on yksi kohta tässä itse oivalluksessa ja itsensä tuntemisessa, joka missäs tämä lause oli yhden temppelin ovella, tämä tunne itsesi. Mikäs temppeli se olikaan? Missäs emännät on? No, toinen emäntä pysyi. Vappaata vai? Kiittää mielenkiintoisesta esitelmistä, hän lähti tapaamaan sukulaisia, kun hän lähti. Aivan, joo, sä kerroit, että hän joutuu, tai saa lähteä. Kun kaunoluento lähti, niin saa lähteä. Okay. Kyllä hän on sanonut, että just asiat, joita hän on pohtinut, niin saivat pikkasen valaistusta. Se oli lähellä sitä, mutta sama maa. Missä temppelissä oli tunne itsesi? Sokrates meni ja puhdisti sen temppelin. Se oli rappeutunut ja hän osai puhdistaa sitä, vaikka Sokrateilla ei ollut kuulemma Blavatskin mukaan kuin yksi vihkimys. Platonilla oli sitten ne 4 tai 5. Tai enemmänkin. No se oli Delfoin orakkeli. Sinulla on se hieno kuva, se kolmijalkakuva. Onko sulla se täällä? No, ei nyt kytketä johtoja siihen koneeseen. Tai se on mulla kyllä täällä, jos olkoon. Joo, no se, olemme yhtä. Toinen, kun ymmärtää ja oivaltaa, että mitä kylvää, niin sitä niittää. Se on yksi itseoivalluksen perus. Mitä? Sanoi yksi kaveri. Mitä? Yksi kaveri sanoi, että kun tuossa sanottiin, että minä poikasen vaan haravoin. Mitä kylvää, niin sitä niittää. Yksi kylvää, toinen niittää, minä poikasen. Ja joo, ei pääse edes niittää eikä kylvää, kun haravoin. Niinpä niin. Eli siinä on juuri siis se, että me ei saatais pettyä niistä lasten murhaajista ja raiskaajista kaikista. Eikä koskaan syyttää, koska myös on tapahtuu luonnossa elämässä erehdyksiä. Aina me voidaan olla niin hölmöjä, että ajai tuohon se kakkakärpänen taas istuu. Tulipas silleen, että eikä tätä saisi tehdä. Ja me voidaan tehdä tätä, ottaa uutta karmaa aina. Tosin Amma sanoo, äiti Amma, joka nyt aika lailla tietää näitä asioita, niin se sanoo, että jos teidän ihmisten reviirille tulee syöpäläisiä ja muita murhaisia.
osaltaan se on teidän omaa syytä, että te ette pidä sokeria lasipurkeissa. Koska jos sen purkin kansi on auki, muurahaiset haistaa sen. Ja se ei ole enää, ne ei voi sille eläimelle, sille vaistolle mitä. Tuolla se on ton Leila, Leilan keittiö, sinne marssitaan. No oli sulla tänään hienoa. Okei, musta ei se mitään. Kuinka moni muurahainen meistä meni sokerikupille tänään? Ei se mitään. Ihan idioottimaisissa paikoissa, sillä ei niin ole mitään. Kyllä. Äiti Amma sanoo, että kun... Kotiin terveisiä, että täällä ei ole teille mitään, menkää ulos, ulkoa riittää. Siis ne ei tule, tavallisesti ne tulee tammikuussa, niin eikö nyt äänen tässä kesäkuussa? Se on varmaan kuningatarvaa. Kun me olin äiti Amman ashramissa Intiassa, niin oltiin Taavin kanssa samassa kämpässä silloin ensimmäistä kertaa, ja toisellakin kerralla taittiin jonkun aikaa olla samassa, niin paljon kertoi juuri näitä, että Amma on sanonut, että tänne 9. kerrokseen. Intialaiset muurahaiset tuntee heti, että jos ollaan täällä on purkki auki, sokeripurkki, niin huomenna tää kuhisee muurahaisia. Et sen takia me pidetään niin lasipurkit kiinni, ettei äiti Amme pääse sanoa, että ette. Koska sitten jos jo omaa tyhmyyttä tulee niitä muurahaisia, sit niitä ei saa tappaa, ne pitää lakasta pois ja heittää ikkunasta ulos. Mutta sitten jos ne tulee huolelliseen kotiin, jossa emäntä ja isäntä tietää, että kärpäsverkot on, niitä ne ei pääse tänne, niin sitten jos jostain syystä, jostain ne poraa reijän tänne ja tulee, niin sitten ne saa tappaa ne loiset. Jos ne tulee ihmisen reviirille luvatta, eikä meidän houkuttelemana. Mä tunsin ihmisen, joka sanoi, että heillä siellä Karjalassa oli paljon muurahaisia, niin he pisti päreen siitä rapuilta sinne ulos ja käskivät muurahaiset ulos. He tekivät sitä pärettä pitkin ulos. Tämä on ihan varmasti, niin kuin, se on ihan totta. Hän oli luotettava ihmisiä kyllä. Niin. Mä varmaan kokemuksia. Puhun eri kieltä niiden kanssa, ne ei ymmärrä mua. Tai sä et ole muistanut näitä oikeita sanoja, vaan alussa oli sana, ääni eli värähtely. No hallitaan luontoa, niin silloin voidaan sanoa, mitä vaan äsken. Mutta joo, siinä mikä siinä nyt oli joku. Joo. Ja sitten, mitä kylvää sitä niittää. Kun lähtee vakavan totuuden etsijän polulle, niin karma ei enää estä etenemistä totuuden tiellä. Vertaa pistissopia sattumoisin. Mulle annettiin tämä tieto nyt tätä ennen pari päivää sitten, että pitää tämäkin näyttää. No joo, niin Pistissofiassa sivulla nuo ja nuo on luku, joka valon mysteerioissa vihkimyksissä on edennyt toiseen tai jopa kolmanteen aukioon, eli tasoon, eli vihkimykseen. Niin silloin meillä ei ole siis tästä karmasta sillä lailla huolta. Mutta miten me se sitten hoidetaan, kertokaapas. Jos ei siitä huolta ole, mutta pitääkö se jotenkin hoitaa kuitenkin? Te annatte anteeksi, niin taivaallinen isä antaa teille anteeksi. Niin, kyllä. Se on se yksi keino. Se on yksi keino. Se on juuri se paras keino. Ja se ilmeisesti on niin, että kun me edes tästä miljoonan synnin taakasta 1% hoidetaan, niin sitten mestarit tulee 99 tai jollain prosentilla vastaan. Ja hoitavat sitä, kun näkee, ettei se Väinö nyt enää syö 5 tikkaria päivässä, niin hoidetaan se vatsakuntoon. Tai jotain tämmöistä. Ja sehän ei taas ole oikein, että jos me siirrytään lunastusoppiin, mutta mestarithan voi ottaa toisten oppilaidensa karmaa kantaakseen. Ei rajattomasti ehkä ainakaan alemmat. Että koska niiden täytyy sitten kai se itse kärsiä. Mutta jos ne näkee, että
se Timoteus tuolla on aika lähellä nyt, että se saisi vaikka toisen vihkimyksen tai kolmannen tai kenties korkeamman. Mitähän pojat, jos annettaisiin sille, kuinka paljon otat hänen karmaansa, kysyvät siellä Herran pöydässä, että no kyllä mä 2% voisin, se on aika rankkaa. Ja sitten jokainen vähän, no joo, hoidetaan se, niin se saa ton vihkimyksen sitten ja sitten se tulee tänne nopeammin meidän pöytiin. Niin voi, tai kenties yksi mestari hoitaa. Mutta voi päästä myös eteenpäin, kun muuttaa tosiaan elämäntapojaan. Niin, niin pitää. Annetaan mahdollisuus ja voi sitten pikkuhiljaa hyvillä teoilla sitä vanhaa velkaa maksaa. Niin kun niin on. Kun minulla on paljon pääomia, niin se tuntuu niin helpolta. Eihän se nyt ole mikään. Niin. Velanmaksu on helppo silloin, kun on henkistä pääomaa tullut, eikä tarkoita rahapääomaa, vaan henkistä pääomaa. Niin silloin se ei merkkaa mitään, että jos mua nyt pyydetään joka toinen päivä talkoisiin, niin sinnehän mä voin mennä, kun ei mulla tässä omassa puutarhassa ole mitään tekemistä. Joo. No joo. Eli siis se, siis jos on esimerkiksi verivelka, että on tappanut, niin kuin me ollaan jokainen monissa sodissa tapettu venäläisiä ja monia muita jo siellä Kreikassa, kun tapeltiin persialaissodissa niitä vastaan, niin mehän se pelastettiin se Termopyleen taistelu, me suomalaiset varsinaisesti kai. Niin että tämä talvisota oli kuulemma meidän viimeinen Termopyleen taistelu maapalloihmisillä, joka oli vähän sallittu sota. Talvisota, mutta jatkosota oli meidän omaa tyhmyyttä. No joo, siis että verta voidaan myös niin kuin korvata hiellä. Että ei välttämättä joudu siis niin kuin tulla tapetuksi. Että jos se palmen murhaaja, joka ampui paksulla kaliberilla sitä selkään, niin hän tulee murhatuksi saman ikäisellä sekunnilleen samalla kaliberilla ammuttuna, ellei hän ole muuttanut elämäntapojansa. Onko se näin? Näin voisi kuvitella. Ei varmaan ole näin, koska mä en pysty sanomaan totuutta. Mutta sinne päin, miten sä lisäisit, täydennä? Ei voi sitä tietää, karmaherrojen. Karmaherrojen asioihin puuttuminen on aivan mahdotonta. Ei voida tietää. Muuta kuin, että mitä kylvät, sitä niität. Se on se peruslaki. Niin. Sen niittää. Mm. Jollain tavalla sen niittää. Ja jos on niin teekiksellä, ettei viitti mitään jossain elämässä tehdä, ei mitään semmoista positiivista, niin silloin se karma toteutuu sekunnilleen, prikulleen, ei mitään arvoa. Se voi sen haravoinnilla kyllä, se on helpompaa. Niin on, kun haravoi naapurin puutarhaa, niin silloin. Niin on paljon raskaampaa. Niin on. Ihmeteltävää. Neljäs. Miten sitä nyt tuli näin? Ollaan päästy valon puolelle näköjään jo tässä hommassa, okei. Okay. Valaistuko? Koko porukka valaistuu. Joo. Milläs mä saisin tuosta kiinni tuosta hiirestä, niin jos se muuttuisi tästä toisen näköiseksi. Niin, näkyykö paremmin? Ei näkyisi. Joo. Ihmisen vihollisia ovat hänen oman olemuksensa asukkaat. Eli ne sielun ja fyysisen ruumiin tuhannet tekijät, niin ne ovat Pistissofian sivulla sanottu, että ne on ne meidän pahat viholliset. Ne asuu meissä. Aisti- ja sieluviettelykset, valtamaine, kunnianhimot sekä kohtalo eli karmavelat, joita emme tahdo mielellään maksaa, mistä seuraa nautintojen, viihteen, laiskuuden ja helppouksien tavoittelu. Sanotaan niin kuin Pistissofiassa. Pistissofia, olikohan se Filippuksen evankeliumi, Ervast sanoi jossakin, että Jeesus sitten käytyä jo taivaassa sen ylösnousumuksensa jälkeen tai milloin lienee, sanoi tuota Filippukselle, että Filippus, istu ja kirjoita. Ja sitten hän saneli ja Filippuksen, mutta sitten hän Ervast sanoi, että se ei kenties ole Valentinuksenkaan kirjoittama, mutta tämä Ervast kirjoitti
justiin nämä kommenttiin sain, niin kuin hän oli saanut niitä ihan korkeita, mitä lienee, en tiedä. Sen pisti Sofi, onko se vuonna 24 vai milloin se on? Sen jonkun Ervastin oppilaan kääntämä ja Ervast vain sen tarkisti. No niin, eli siis... Siinä kuvataan, kun Jeesus 11 vuotta vielä opetti opetuslapsia ja Maria oli niistä semmoisin läheisin Jeesuksen ymmärtäjä. Joo, kyllä. Ja minäpä näytän, mitä se Maria tässä meidän tässä rautalankakuvassa. Mitä arvelette, kuka on Maria tässä? Tuosta on selvä. Niin, siis kun täällä on aineruumis, täällä vähän ehkä vihjataan tuossa kohdassa, mutta tähän ei saa niin kuin merkkiä. Marjatta eli Maria, joka synnyttää sen Kristuksen. Maria Magdalena siis, ei Jeesuksen äiti ollut niin pitkällä, vaan Maria Magdalena oli vanha korkea vihitty, joka sitten koettuaan näitä kauheuksia, niin nousi korkealle. Mitä syvemmällä ravassa on ollut, sitä korkeammalle ylös nousi. No tuota, mutta ei sitä pidä sitä rapaa tavoitella kyllä. No, Maria siis oli se korkein siinä ja hän oli tavallaan niin kuin Jeesuksen Marjatta, joka synnytti Jeesuksen sydämessään Kristuksen. Eli eetteriruumista kuvaava. Silloin kun se on niin kuin Jeesuksen eetteriruumis, niin se on todella suuri tietäjä. Tämä Marjatta, eli Maria pisti Sofiassa. Joo, pisti Sofia. Mitä oli siis tuo? Siis pisti Sofiassa. Ihmisen omat viholliset. No niin, niitä vihollisia, mä näytän, katsotaan se vihollislaivue vielä. Se on täällä jossakin, tässä. Missä se on vihollislaiva ja missä on hyvä laiva? Montako tekijää on tässä mukana? Väinämöisen Sampo-laivassa, jonka Akseli Kallen Kallela on maalaillut tuolta Vuohijärveltä. Louhen laiva on tuolla takana tuossa. Tämä voi ehkä näkyä vähän paremmin. Louhen laiva ja Väinämöisen myötäpäivään pitää näyttää Väinämöisen laiva ja Louhen laiva vastapäivään. Kummassakin on niin kuin tekijöitä Kalevalan mukaan. Väri. Monta? Väri ainakin on aiemmästä. Joo. Montako tekijää? Montako soutajaa ja keihäsmiestä kummassakin laivassa? Kalevala sanoo, että kummassakin sekä ihmisen hyvässä laivassa myötäpäivään pyörittäin ja pahassa laivassa vastapäivään pyörittäin on niin kuin 1100 soutajaa ja miekkamiestä ja niin edelleen ja niin edelleen. Tekijöitä on 1100 ominaispuolta hyvää ihmisessä. Ja pahaa ihmisessä 1100. 2200 tekijää. Ja se on vaan pieni pintaosa siitä. Eihän niin meille kannata puhua, että niin meillä on tuhansia eri, kymmeniä tuhansia tekijöitä meissä. Mutta. Eli tämä on fyysinen paha vielä tässä, tai oikeastaan niin kuin sielullisen aineen paha laiva. Ja tämä on sielullisen aineen hyvä laiva. Eli koska on ilmarisesta kyse, jolla jo on 3 vihkimystä tai jotakin, tai 2 vähintäänkin, niin hänen laivansa on aika puhdas. Miten siinä tapahtuu? Just tämä on tuota Vuohijärvellä ja lähestytään Piisaaria. Miten ne Piisaaret syntyivät? Se löytyy tuosta käsiohjelmastakin, mutta olisikohan se tässäkin? Se ei ole tässä, mutta se oli siinä. Joo, on se jossain, joo. Niin se Väinämöinen näki, että nyt se Louhen paha laiva on nyt jo niin lähellä,
että ilman mestarin apua Väinämöinen tuolla näyttää, Lemminkäinen tähystää, Joukahainen on keskimmäinen soutaja. Ei Joukahainen kuin Ilmarinen, jonka laivasta on kyse, jonka vihkimyksistä on kyse, Ilmarisen vihkimyksistä. Tuossa on se Väinämöisen laiva menossa hakemaan Sampoa. Ja niin siinä on niin paljon niitä hyviä ja huonoja ominaisuuksia. Ja Väinämöinen otti Piitä Pikkaraisen, heitti vasemman olan yli ja sanoi hospotipomi loi, mutta niitä ei saa sanoa, niitä sanoja, ettei joka järveen tule salakareja. Ja sinne syntyi veden alle just ton verran veden alle, niin ettei louhi huomannut ja ajoi salakariin, niin että se louhen tunteiluaineista ja mentaaliaineista tehty paha laiva meni säpäleiksi. Louhi hyppäsi perana ja yritti nostaa, niin se vaan hajosi enemmän se laiva ja onneksi jäi sinne se paha ainelaiva, mutta sitten se muutti itseensä vielä linnuksi ja lensi. Mitähän jokea pitkin se lensi siellä tuon porukan perässä sitten? No katsotaanpas tässä kohtaa. Väinämöinen lähti tuolta Väinämäeltä ja pyysi Ilmarista lähe Sampoa hakemaan. Tässä on se punainen reitti. Ja sitten täältä mennään takaisin kotio. Niin tässä näillä kohdilla Sarkavedellä, kun oli täältä haettu täältä Häränniemestä, missä se oli piilossa, Häränniemessä se Sampo, otettiin se Sampo laivaa ja lähdettiin nopsaan soutelemaan ja Lemminkäinen rupesi laulelemaan, että miten se on, tolikaan se The Gliderin tai Me kaikki ollaan sankareita tai mitä se nyt lauloikaan se Lemminkäinen. Me ollaan sankareita, huus Väinämöinen, hiljaa. Me ollaan louhen alueella. Tää on vesien aluetta, ei saa laulaa. Louhi herää siellä Pohjolassa. Tää on Pohjolan keskus täällä Häränniemessä, missä se iso härkä on. Se on luonnossa tämän näköinen niemi. Siellä on tämmöiset isot saari. Tää niemi tuossa pieni kartalla. Tää on hiljaa, poika. Sit vasta kun kotiukset ulvahtaa, että ollaan täällä kotona, maissa. Kotiin, niin kun päästään tänne Väinämäkeen, niin sitten alat laulaa voiton laulua. Sinne ei louhe maihin pääse. Se on tunteiluiden veden tyttöjä, tämä louhe, yön valtias. Miksi tehtiin noin kymmenen pitkän lennossa? No kun... Ei mennyt suoraan ennen overeita kymmenen. Muuten me oltaisiin joka toinen jo mestareita tässä, jos se olisi helppoa. Tämä ei ole mikään helppo homma. No joo, no sitten se muri siellä laivassa eli ja hissunkissu. Ja sitten kun päästiin tänne Vuohijärvelle tuossa kohtaa, niin ei se enää pystynyt olemaan hiljaa. Se rupesi laulaa, että me ollaan sankareita kaikilla. Ja silloin siellä se, oliko se mikä kuovi vai kurki vai... Kurki. Pelästyi hirveästi ja läks lentään tonne. Ai, siellä ne menee, juu. Ne on varastunut Sammon. Sehän on louhen Sampo. Kurki huomassa meni tänne ja... Pirkunille, siellä ne menee! Kaikki heräs. Voi sentään. Ja perään lähdettiin tuolla laivalla. Joo. Se on Kallen Kallelan tekemä maalaus muuten. Ja louhen laiva uppoo Piisaarilla. Niin, ne Piisaaret on siis... Ja kaikki nämä... Kalevalan tapahtumien järjestyksessä kaikki nämä nimet on tässä just, ja tuossa on Piisaaret. Tässä on Kinansaari, ja sen toisella puolella on Piisaaret. Tässä on Piisaaret tämän nuolen kohdalla. Ja siinä on pikku Mäntysaari tässä näin kanssa vieressä, että siitä on pakko ajaa läpi. Siitä kohtaa, kun Väinämöisen laiva meni edellä, niin louhi tuli perässä. Väinämöinen heitti vasemman olan yli, muistakaa sitten, kun olette niin pitkällä, niin heitetään sitten, kun kavereita autetaan. Niistä tulisi jotakin, niin heitätte Piitä Pikkaraisen vasemman olan yli ja sanotte hospotipomiloinit, tai niin, niin siihen tulee ne. No joo, ja siinä on vielä Ukko Ylijumalan niemi siinä toisella puolella siunaamassa. Ja tässä Kinan saari, jossa kinastellaan Sammosta, se on Kinan saari.
ja tässä on piisaari. Ne ei vaan mahdu, tai on niin pieniä. Ja sitten siinä on tässä Kinansaaressa on Sammon kallio tuossa kohtaa. Ja sillä kohdalla taistellaan Sammosta. No, Louhi aikansa siellä tunaroi ja Väinämöisen laiva pääsee tänne Pyhälle järvelle tähän. Pyhä järvi on siinä. Näkyykö nämä tekstit sinne takarivin takamehtien tytöille? Niin tuota, siinä on taistelu Sammosta Pyhällä järvellä. Ja siellä Väinämöinen heittää Nielassaaren syvyyksiin sen raatokanteleen. Sille ei enää tehdä mitään. Koska myöhemmin sitten täällä hän tekee sen, joka uuden kanteleen. Raatokanteleilla voitetaan vain ruumis ja sielu, mutta ei vielä hengenvoimia. Koivuinen kannel, jossa on puhtaan tytön hiuksista kielet, eli rakkauden, eli tytön hiuksista puhtaan niin kuin kielet, niin sillä hallitaan ruumis, sielu ja henki sillä koivuisella kanteleella. Ja sillä sitten Ilmarinen ja Väinämöinen soittelee Ilmariselle neljännen vihkimyksen. Eli Louhesta tehdään pahan ilman linnusta runossa 49. Mikäs Louhesta tulee siitä mustasta korpista? Se käy kysymässä Ilmarisen takoa siellä. Ja musta lintu tulee kysymään ikkunan. Mitä seppä takoo? Mitäs se sanoi vastaukseksi Ilma? Kultaseppä kertoo nyt. Mitäs se vastasi koko Ilmarinen korpille? Tää on tässä. Niin. Niin. Täytyy takoa Louhelle kahleet, jolla se sidotaan kallio ikiajoiksi, kun ei se ole päästänyt sielunvaloa, eli kuun valoa ihmiskunnan taivaalle, ihmiskunnan käyttöön, vaan on sitonut sen aineellisen rahan tavoittelun kallioon, sen kuun valon, eikä auringon valoa. Eli hengenvalo on täysin pappien peittämänä pimennoissa Pohjolan louhipappien ja tuommoisten Pohjolan isäntäpappien. Niin kuin tuo Pohjolan isäntä, eli Untamo Umpisilmä, eli Louhikko, toiselta nimeltään Louhi ja Louhikko. Louhikkohan on vaarallinen vesillä, Louhikko on jo sajaa, samoin on, kun mennään hakemaan täällä sampua, niin joissa, niin tuo Väinämöinen pitää perää, että päästään louhien lomitse. Eli louhet on siis jokin, ettei törmätä louheen, eli vedessä oleviin vaaratilanteisiin, louhikäärmeiden lomitse. No joo. Kuka tuo rinne on nimennyt aikoinaan? Se on siis vuodelta, niin kuin Ervast sanoo, niin se on siis vuoden 500 tietämillä, eli Buddha. Ja vuoden 0 tietämillä Kristus, ja Väinämöinen tuli Suomeen, eli viimeisen inkarnaationsa siinä puolivälissä näitä aikoja, noin vuonna 250 ennen Kristusta. Ja silloin Väinämöinen tuli niiden laivueiden kanssa. Tästähän on semmoinen pieni kirjanen olemassa, Väinämöisen veneretki, josta esimerkiksi tuo kuva tässä keskellä on, kansikuva. Väinämöisen veneretki kertoo juuri siitä, miten Väinämöinen koulutti niitä 12 opetuslastaa Väinäjoella. Ja siellä oli niin kuin nämä Suomen suuret sielut, Sibelius, Lönnrot, Akseli Kallenkallela kenties ja Aleksis Kivi ja Pekka Ervast ja Nelmannit ja mitä niitä nyt onkaan, niitä suuria, Eino Leinot, mitä lie. 12 opetuslasta, jotka sitten syntyivät myös sitten, kun Väinämöinen viimeisen inkarnaation, eli noin 250 ennen Kristusta, ja heidän kanssaan. Hän sitten tässä tämän, noin vuonna 250 ennen Kristusta, nämä paikan nimet on suurin piirtein ilmestynyt
on joitain tuoreimpia, koska Väinämöinen voi niin kuin vaikuttaa Pekka Peltomieheen jossakin täällä. Esimerkiksi tällä alueella niin on joitain tuoreempia nimiä, niin kuin Väinämöinen ilmoittanut Pekka Peltokallion mieleen, että nimeä tuo Kallio, se on ihan kuin Sampo Kallio. Niin se maanomistaja on nimennyt se joskus 400 vuotta sitten Sammon Kallio jostain syystä, jota kukaan ei tiedä, miksi on se nimi Sammon Kallio. Nyt sitten kun 30 vuotta sitten tämä Matti Malin, onkohan hänen nimensä tässä mukana, ei ole. Hän on tämän kerännyt ja minä olen sitten kerännyt muutamia nimiä lisää. Hän kävi 1 000 000 Suomen paikan nimeä läpi yliopistokirjastossa ja keräsi kaikki Suomen kalevalaiset nimet. Ja havaitsi, että tämä on ainoa paikka, missä nämä on Kalevalan tapahtumien järjestyksessä. Esimerkiksi tässä, kun tämä alkaa, niin Lemminkäinen eli Ahti Saarelainen on täällä, tässä nuolen kohdalla. Ja Kalevalan runossa 39 sanotaan, että Lemminkäinen tai Ahti Saarelainen sanoo siinä, että kuka tulee Suomesta luoteesta soutelee? Eli just oikea ilmansuunta. Ja se, kun se tulee lähemmäksi, niin se, ai sehän on Väinämöisen laiva.